tuntuu hyvältä, että voi vähän olla edistämässä ja auttamassa. I think the best outcome that comes out of it for us is a contract. 4 yritystä, joiden kanssa otetaan seuraavia steppejä kanssa. Tämä on hirveän tehokas 1,5-tuntinen Harry Good. Meidän on pakko löytää tapoja niin kuin olla fiksumpi ja tehokkaampi ja resurssitehokkaampi tässä meidän Suomessa. Well, of course, deals. Nyt me ollaan jännän äärellä. Tuossa naapurissa parin päivän päästä 18 startuppia pitchaa mahdollisille ostajille heidän myyntipitchiänsä. Miksi? Meidän selvityksen mukaan startupeilla on pari isoa ongelmaa, että ne ei pääse skaalaamaan tai kehittämään omia tuotteitansa. Yksi niistä on, että ostajat pelkää riskejä. Toinen on, että ne potentiaaliset ostajat ei tiedä, mitä startupeilla on tarjottavanaan. Nyt me ollaan tehty sille aika hieno iso muutos. Se on se, että me tuodaan startupit samaan huoneeseen ja ostajat samaan huoneeseen ja sille tilaisuudessa tullaan opettamaan, että miten lähestyä isompia firmoja, mitkä on niiden startup-ratkaisujen ne jutut, mitä pitäisi vielä muokata. Ja sitten toivottavasti se johtaa vielä muutamaan kauppaankin tämän meidän ostajaporukan ja startupien välillä. The aim: to bring together startups and the decision makers of built environment for the startups to develop and sell solutions to these customers. The results were impressive. Olen niin myöskin positiivisesti yllättynyt, miten paljon hyvää tekemistä meillä on tässä kiinteistörakentamissektorilla. Aikaisemmin mulla ehkä ymmärrys, että me oltiin tässä kiinteistöpuolella, me on myös hyvin raksapuolella hyviä firmoja. Että ehkä me seuraavaksi saadaan vielä innostumaan meidän rakennusfirmat tilaamaan jotain näitä meidän firmoilta sitten. Så märker jag att det redan nu har öppnat dörrar. Det ger nya möjligheter för samarbeten och helt enkelt sprider våra vad vi gör, startupens story vidare. Urban Tech Helsinki, redefining VC, began with an idea that apart from funding, customers are vital for startups. Therefore, we started solving how to bring to the same table both innovative startups and potential customers. To achieve this, we developed a process that was simple for the decision makers and startups. The startups benefit from direct contacts to experts and customers and their feedback. For the decision makers, this is an easy way to learn and possibly adopt new solutions for their organizations. Kyllä varmaan toimii tuolla lailla. Ehkä tuo rakennusala, missä itse on toimija, mihinkä tämäkin tapahtuma keskittyy, niin se on varmaan sellainen ehkä vaativammasta päästä juuri tuossa. Että onhan paljon sellaisia startup-aloja, missä yritykset ottaa tosissaan, mutta tämä vaatii tosi paljon tällä rakennusalalla. Ja tämä on hyvä yksi semmoinen pieni nitkautus taas arkun kanteen, että muutama erittäin hyvä kaveri saatiin tuohon kuuntelemaan ja antaa palautetta. Ja ihan hyvin näyttää siltä, että kuuntelin noita muidenkin henkilöiden ja muidenkin firmojen pitsejä, niin kyllä siinä se semmoinen kohderyhmä on kohdallaan tuossa Juryssä kyllä ollut tällä kertaa. Mikä oli tavoite teille, kun te lähditte mukaan? Miksi lähditte mukaan? Joo, no niin. Eli me lähdettiin mukaan juuri sen takia, että tässä oli mahdollisuus tavata asiakkaita. No mä ajattelin, että hyvin kiinnostavaa on kuulla, mitä tässä kentässä tapahtuu, minkälaisia uusia ajatuksia liikkuu, minkälaisia yrityksiä on perustettu. Ehkä niin kuin toisaalta yleiskuvan saamiseksi ja toisaalta tietysti kiinnostavat, onko sitten jotain sellaista, mitä pitäisi tarkemmin katsoa ja totta kai aina, että mitä oppii itse. We realized that a single event is not enough to make an impact. We needed to build a process. What was essential was to find the right persons and organizations from the large players. After this, the next task was to find the innovative solutions that would interest them and the startups that built them. When we identified and activated these stakeholders, it was important to create a safe space where startups and large organizations were able to collaborate. I think to take home is also the feedback that we receive from the jury, because they're in the market, they're actually doing great work out there, and they know the landscape much more better than we do. The best feedback came from the moment when startups and decision makers had time to discuss around a table. This was a moment where the decision makers and experts from the large organizations helped the startups to develop their own solutions. When they worked together without preconditions, the progress was fast. I think the lower threshold of just keeping it kind of conversational
and at the same time tapping into their expertise and their knowledge, and welcoming the feedback, good, bad, or in between. That's kind of like one of the big things here. Mä olin ehkä siitä positiivisella tavalla yllättynyt, että miten nämä startupit keskenään osoittaa luottamusta siinä mielessä, että tulevat niin kuin samaan tilaisuuteen esittelemään nyt omia liikeideoitensa. Yksi olennainen asia, minkä tämmöinen prosessi ja nämä toimijat, eli me Aalto Startup Centerinä, Agrid ja muut pystytään tarjoamaan, on luottamus. Eli me tuomme nämä ihmiset toimimaan tänne tilaan, ja silloin se luo luottamuksen valmiiksi jo osapuolten välille. Kuten näette tuossa taustalla, niin keskustelu on hyvin vapautunutta, luottamuksellista, ja siinä päästään eteenpäin. Että siinä ei ole sitä epäilyä missään vaiheessa välissä, vaan ihmiset keskustelevat vapaasti ja avoimesti keskenään. Selkeästi auttaa tosi paljon, eli meillä oli tässä yksi esimerkki, että yksi suomalainen konsulttifirma, mihin monesti ollaan yritetty ottaa yhteyttä, niin ei kauheasti olla vielä päästy puhumaan, mutta tässä keskustelussa alkoi tosi hedelmällinen keskustelu heti aluksi ja saatiin siitäkin napattua sitten jatkokeskustelut kiinni, että selkeästi tämmöinen kolmannen partnerin lämmin alustus auttaa kyllä tässä prosessissa. Musta se on oikein hyvä, se tuo tiettyä luotettavuutta siihen, tiettyä manageriaalisuutta ja on helppo tulla mukaan, että ammattimaisesti hoidettuu, et ei tule mieleen, että on tämmöinen vähän kiva teekkarjaten saunatapahtuma, jossa vähän ideoidaan, vaan se on tosi tärkeää, kun käyttää itse aikaa, niin voit olla varma, että kaikki on hyvin mietitty, niin kuin täällä on mietitty ja prosessi on viety tosi hienosti. Kyllä se helpottaa ehdottomasti, että jos miettii, että mekin on oltu 6 vuotta Otaniemessä, niin ei ole kauheasti ollut tilaisuuksia eikä ole kauheasti tullut oikeastaan kontakteja. Että kyllä mä uskon, että tällaiselle tapahtumalla, missä kontaktoidaan yrityksiä suoraan yritysten kanssa, niin sillä on se suora tilaus. Meille tällä hetkellä tämä prosessi on vielä niin kuin hyvin kesken, ja mä ainakin itse ajattelen, että tämä alkusysäys, minkä te annoitte, niin se on meille oikeasti jäävuoren huippu vasta, että mikä on ehkä se työmäärä, mutta mikä on myöskin se vuorovaikutuksen määrä ja mitä se on meidän vastuulla. Mutta te olette tehneet sitä ovien avausta tosi kivalla tavalla, ja siitä mä oon ainakin tosi kiitollinen. Redefining VC is one way to promote the adoption of new sustainable innovations. It is part of the Smart Business Big Impact Initiative, which is the umbrella for several challenges finding new ways for startups to sell their solutions to larger organizations. We got to do more of this. I think that's the kind of biggest takeaway for me is we must do more of this. This is the right kind of stuff, point blank.